suosituimman autourheilulajin maailmanmestaruuden. Vielä viimeinen puoli kierrosta ja Kimi Räikkönen köröttelee siellä. Tämä sarkastisen huumorin omaava superlahjakkuus maltilla, sisulla, sitkeydellä. Isä ja äiti Paula ja Matti ovat kannustaneet pienestä pitäen Kimiä näihin hetkiin, suuriin koettelemuksiin, suuriin taisteluun. Isän ja äidin loistava työ tuottaa tulosta. Nyt kaukana Brasiliassa, kuuman auringon alla. Tänään sambaraikaa ja Kimi juhlii kaikkein komeimpana tähtenä. Formula 1 maailmanmestaruus on tulossa Suomeen. Kimi Räikkönen tuo sen vihdoin. 7. vuosi Formula 1 on Kimin onnen vuosi. Hän ajaa nopeimman kierroksen 1.12,4. Ja tulee viimeinen suora. Hän löysää. Hän tulee maailmanmestarina. Kimi, maailmanmestaruus Suomeen. Hyvä Kimi. Mahtavaa, käsittämättömän hienoa. Kimi on maailmanmestari. JJ on Kuka olisi uskonut? Ei kerta Tää oli hyvä kaikkiaan. sunnuntai nyt. Todella hieno. Tästä tulee legenda. Legenda tulevaisuuksien tapahtumiin. Kimi Räikkönen kaukana Brasiliassa. Kauden 17 Formula 1 kilpailu. Ja Kimi Räikkönen ajaa ruutulipulle ykkösenä ja tuo maailmanmestaruuden pieneen Suomeen.